paskan päällä, vittu. Näetkö se mua, vittu? Mitä? Punaisia on paljon rahaa. Nyt voi näyttää näin, en kerran tehdä yhtään mitään. Ota se, hyvä! Hyvä. Saa ties jotain! Älä tuu tänne! Game of Thronesin nimeen. Noniin, nyt mä sain piisk! Tää on pakko rakekuittaa tää peli. Tää pyörä on vaan väärin päin, tää pitää vähän laittaa oikein päin, of course. Now, moment of truth. Here we go! Nyt menoks! Paljon vuohi! Oh. Ei! Nyt lähtee. Ei. Kolmas kerta toden sanoo, kyllä se onnistuu vielä. Pyöräkin on valmiina lähtöön. Ei, älä kaadu! Tai jos kaadut, niin älä ainakaan pudota sitä pyörää! Et voi olla tosissas, et oo tosissas. Tää on viimeinen kerta, tää on ihan oikeesti viimeinen kerta. Niin sit mennään! Ei! Mä onnistuin taas rikkomaan tän pelin. Kiivetään ylös ja täältä mennään. Mitä? Oi nyt sinä moravilkku, mitä? Gable, please! Musiikkia, kiitos maestro. Puukko, sä tulet nyt. Oi puukko! Melkein ainakin. Let's go. Nyt tätä on luettu. Erittäin paljon. We are back! Tänne, Pete! Et lyö mua kanveen, siis heitetään... Ei näin! Ei! Sitten ei näin! Älä jää siihen hoveen jumiin! Mitä? Ja voisit sä ystävällisesti laittaa sen videokameran päälle ja ottaa siitä ite dunkkuun ja laittaa se oven kiinni. Melkein saatiin se äijä sinne, eihän tää onnistu. Ei näin! Kokeillaan sitä, mitä meidän äiti opetti meille. Jallitus kolmosta. Nyt se lähtee. Mennään se tänne sitten. Päästään me tänne piiloon. Oi, sä oot jo siinä! Opikki! Jää sinne vaan! Nyt mennään ja kovaa kuule! Eikä takas oo tulemista! Ei, mä oon se Slenderin löytää nytte. Mitä? Äkkiä pois. Toiko se on? Vittu Slenderi, vittu vedä käteen. Toi on vittu Slenderi, mitä? Mitä? Ei jumalauta, mitä? Tuu kyyti. Varo, tässä on siinä propelli. Ei! Voi vittu. Taas tonne noin. Tonne! Mene! Vähän väärä suunta. Hei. Please.
Please, mihin sä meet? Mihin sä ohjaat? Wow, Adol, mitä tapahtuu? Siellä on joku äijä! Tänne! Mene! Murju tulee perään, mene! Putki, rööriruope, mene! Sitä haukuttiin siinä aika kauan ja sitten me huomattiin, että aha, täällä istuu yksi tyyppi vessassa. Me ruvettiin sille sitten vähän huutelemaan, että älä jätä mitään paskarantua sinne, kun et sä oot ollut noin kauan siellä. Et siivoot sit ite, jos jätät jonkun paskarannun sinne. No ei kuulunut mitään vastausta sieltä sitten. Ja me siinä venailtiin ja siivooltiin ja sitten kun se jätkä tuli sieltä ulos, se tuli ihan naama punaisena sieltä. Ja voitte vaan kuvitella, että minkälaiseksi meidän naama venähti. Se oli se alikersantti, mitä me oltiin just vittu haukuttu siinä. Varmaan semmonen 5 minuuttia ainakin haukuttu vaan sitä yhtä tyyppiä ja se tulee sieltä naamat punaisena ulos. Sieltä tulee joku hullu läski! Et tule tänne muuten! Avaa! Ei! No, nyt me tiedetään! Tiedetään joo. Se on perässä! Ala mennä! Sä et mahu tästä! Sieltä kuuluu jotain, tässä ei vaan äkki tonne rööriin. Mitä? Jumalauta! Tässä mä kävelen tämän muun tyttöystävän kanssa, tää on ihan letke. Joo. Tuo vittu. Mitä? Mitä vittu? Ei jumalauta, onko varma toi striiki täältä tuli? Onko se varma toi se vako? No ei ole, vako on siinä, eikö sä nää? Siinä on vako, sit siinä näkyy vielä stringit. Siinä on vako tossa päällä. Vittu laita, pui vittu! Väärä äijä. Vittu huora. Asfaltin paikka. Oho, sori!